Joku tulee tuolla B-mains. One enemy remaining. Ai vittu, se on shorti. Mä muin päähän feitä, niin saitto lucky. You see? They're flawed. Or the mirror. So lucky. So lucky. Kikkeli on sun kurkus. Siltä se tuntuu. No ei tunnu yhtään siltä. Koko. Joku on mun kurkussa. Still in sight. They will cover. Enemy spotted B. There. Mä katoin sitä kulmaa, se mit vaan pönni mun tapo. Joo, mä katoin sinne jo. Mä tapoin siihen yhden. Jos näet sen jetin ruumiin, niin mä tapoin siihen yhden Marsanin jo. Saatana. Ihan kärsivällisesti odotin, kun se vaan käveli, juoksi sieltä. Nyt sä meet ottaa se. Jep. No mä halusin edes yhden tapon. Embarrass them. No, ok. Get out of my way! They will cover! Get out of my way! Spike down B. Aha, missä lähtee mulle spike? Aha, the spike. Joku persi heitti. Ah, se tuli sieltä. Oho. Ne tuli molemmista. Joo. No kun tohon kuoli jo ihan vitusti tyyppejä, niin miksi se tulis uudestaan sieltä? Last round before the switch. No se ei se ollut ultii, vitu feitan. Ne ei varmaan uskaa pidätellä, koska meillä on Reynat. Ja niillä ei oo flashii. Tää on ilmanen piikki periaatteessa meille. Voiko sä flashää tähän keskelle? No seinän läpi. Ei siitä, vaan tää seinä, mihin mä menin piikkaamaan. joo, tää seinä. No se ei mennyt. Toi sun pysän. Oimia. Oimia. One enemy remaining. Peppi, ihan hyvä yritys. Toi sun. Mä vaan katon, kun se sun menee. Se sun vuoro. Oi hiaa. Ei mut helvetti toimii. Entikö sä et tullu vähän lähemmäs, mut sit sä et tullu edes lähemmäs. Sit sä laitoit sen siihen meidän puolelle tosiaan. Oi, päki. Vittu, jos. Oi. Cutting their vision.
Taking fire. Aha, tuolla on kaksi. Joo, se on odotet. Feeling sight. Cutting their vision. Enemy spotted B. Reloading. One enemy remaining. How sad. Your defenders win. I think they'd have more to offer. How foolish of me. Oh gee, claps easy. Kato, tässä kato rounds played, sit saa 100 expaa. Ja rounds won 200 per roundi, eli 1500 expaa. Kun siitä spike rushista voi saada maksimissaan vaan 1000. Periaatteessa hävit, voitat 0 roundia, niin sitten saat tässä 500 expaa. Tapoin näin niin hienosti tämän Marsalin tuohon. Pienen kulman pidin.